Lieksa ABC. Katsotaas kun tuonne jonnekin, tuolla näkyy tuo Mapoon saha, niin sinne tulee se bioöljylaitos jonnekin tuonne. Niin. Mie ymmärsin, se on sitä pyrolyysiöljy. Hakkeesta tekevät kuumentavat ja tuossa on muuten tuo paloasema, Lieksan paloasema on siellä. Mulla et ovet siellä. Joo, tosiaan Lieksa ABC ja nyt lähdetään Joensuuta kohti tästä. Tekin panna tuo turvavyö vielä tästä. Tuommoinen kaapeli tuohon otettiin tuohon galaksiin, niin ei se anna kunnolla sähköä läpi, niin mitä katsoa, jos olisi tuo ekspertti auki, niin kävis kysymässä, että mikä siinä on kaapelissa, kun ei siitä mene virta läpi normaalisti. Siihen jääpi tuohon galaksiin semmonen rasti siihen patterin tai siihen, joo, siihen akkusymbolin päälle jääpi rasti, kun laittaa tuon valkoisella kaapelilla tuon lattauksen, ja ei se ole ennen tehnyt sitä, omilla kaapeliloilla ei tee sitä. Mut tuolla tarvikekaapelilla se tekee semmoisen rastin siihen. Sitä mennä kysymään, jos se on ekspertipojat, on. En tiedä kyllä onko ne, mutta saattaahan ollakin, että ovat. Siinä oli Vianori ja Pohjolan matka on siellä. Ja tuossa on tuo koneasema, Lieksan koneasema ja ST1 ja siinä oli tuo juna-asema tuossa oikealla ja tuossa on vanha linja-autoasema. Matkahuollon kahvila lukkee siellä sisällä. Eiku katolla. Tuossa on Lidli ja sitten tässä on K-rauta, Öystilä on tässä. Lidli on siinä. Ja pannaas vähän pienempi vaihe, jos joutuu. Siinä on Pohjois-Karjalan sähkö, PKS ja Lieksan sähkö. Sitten lähdetään tänne Joensuuta kohti tuosta. Ja tuossa on noita autokouluja, Lieksan autokoulu, liikenneopetus ja Rajan ase. Pielisen museon mainokset on siinä. Siellä on Lieksan kirkko tuolla vähän. Ei vihtinyt zoomata tässä autoilessa. Vitonen on liian iso vaihe. Nelosella näkyy vetävä. Tässä on se Lieksan joki. Tuolla on Lieksan joki. Toisella puolen kaarisilta, se nyt ei näy sieltä taajassa kunnolla ainakaan. Sitten tuossa on Lieksan rengas tuolla. Rengasmarket, paloauto. Nyt on pakko lopettaa.